Mikä hartauskirja sopii sinulle? Valikoimaa on runsaasti. On esimerkiksi sellaisia, jotka sisältävät hartauden kuukauden jokaiselle päivälle, ja sellaisia, joista löytyy hartaus ihan jokaiselle vuoden päivälle. Näitä kutsutaan päivähartauskirjoiksi. Vertaillaan yhdessä 3 tällaista päivähartauskirjaa. Tässä olen, sanan aika ja päivän tunnussana. Tässä olen on säännölliseen rukousharjoitukseen ja meditaatioon kutsuva opas. Joka päivälle on oma harjoitus, jonka rakenne on aina sama. Selvitä kirjan avulla, mitä sun elämässäsi tapahtuisi, jos ottaisit tavoitteeksi hiljentyä päivittäin hengelliseen harjoitukseen. Sanan aika on enemmän kuin hartauskirja. Se on pieni kirkkovuoden käsikirja. Jokaiselle päivälle on Raamatun tekstit, rukoukset ja virsiviitteet. Se sopii erityisesti niille, jotka haluavat kulkea tarkasti kirkkovuoden mukana ja syventyä pyhien tekstien kokonaisuuteen. Päivän tunnussana on kansainvälinen hartauskirja, jota julkaistaan yli 100 kielellä. Jokaiselle päivälle annetaan ensin lyhyt tunnussana Vanhasta testamentista ja sitten edellistä selittävä opetussana Uudesta testamentista. Kirjassa on mukana myös opas pieneen rukoushetkeen sekä rukouksia eri viikonpäiville. Tämä kirja on suosittu erityisesti siksi, että se liittää käyttäjänsä maailmanlaajuiseen kristittyjen joukkoon. Jokainen näistä teoksista avaa oman polkunsa. Minkä sinä valitset?